Aika. Mä oon Bibbobookin Laura, tervetuloa katsomaan uutta videota. Otetaan tähän ihan alkuun pieni arvailukisa. Eli mä ajattelin esitellä teille kirjasarjan. Ihan heti saa siellä ruudun toisella puolella huuta, jos arvaa. Eli se on kirjasarja, josta mä tykkään tosi paljon, joka sijoittuu menneisyyteen, jonka on kirjoittanut eräs suomalainen naiskirjailija, joka käyttää näissä kirjoissa salanimeä. No se on tietenkin. Enni Mustosen syrjästä katsojan tarinoita. Ne, jotka on seurannut joko meidän blogia, meidän Bookstagramia tai Booktubea, niin tietää aivan varmasti, että mä rakastan Enni Mustosen syrjästä katsojan tarinoita kirjasarjaa. Tämä sarja on tosiaan nyt jo Etkone? Multa puuttuu tästä yksi kirja. No niin, nyt näyttää paremmalta. Tämä kirjasarja on siis tosiaan jo seitsemän osan mittainen. Ensimmäinen osa on tullut vuonna 2013 ja sen jälkeen niitä on tullut joka vuosi. Eli yksi tulee aina kesä, keväässä, mikä on aivan ihanaa meille, jotka rakastavat tätä kirjasarjaa. Nyt nämä kirjat painaa niin paljon, että mun on pakko laskea nämä alas, koska mun kädet kuolee. Tässä kirjasarjassa seurataan tosiaan Iida Erikssonin tarinaa. Ensimmäisessä kirjassa, eli Paimen tytössä, Iida jää orvoksi ja hän päätyy sitten no Paimen tytöksi ja piiaksi Topeliuksen perheeseen. Ja ennen kuin mä itse asiassa pidemmälle, mä olin niin innoissani tästä kirjasarjasta, että mä niin sanoa, että tämä video on sellainen, että aluksi on tällainen spoileriton ähm, versio tästä arviosta, ja lopussa on vähän keskustelua tästä kirjasarjasta niin, niille, joita spoilerit ei haittaa, koska mulla on yksi sellainen asia, mistä mä halusin keskustella. Niin, niin, tuota, jos pelkät spoile, spoile, spoilereita, niin älä katso loppuun asti, mutta mä varoitan sitten, kun spoilereita alkaa tulla. Toki täytyy siis sanoa, että kun on kyse seitsemän kirjasarjan tai kirjan mittaisesta sarjasta, niin totta kai kun mä vähän ohi menen puhun noista myöhemmissäkin kirjoista, niin tietenkin jotain kehityssuuntiahan siellä sitten tietenkin näkyy, minne ollaan menossa. Että jos et halua yhtään mitään spoilereita, niin paina pause ja me lukee kirjoja. Mutta niin, tässä sarjan kolmessa ensimmäisessä osassa Iida varttuu nuoresta tytöstä aikuiseksi ja hän vaihtaa perheitä. Mielestäni on hirveän kiinnostavaa, että nämä kolme ensimmäistä kirjaa on nimeltään Paimentyttö, Lapsenpiika ja Emännöitsijä. Eli nämä on niitä Iidan titteleitä, hänen toimenkuviaan. Eli toisin sanoen häntä nimitetään näissä kirjan nimissä sillä hänen palvelija-asemansa mukaan. Näissä ensimmäisessä kolmessa kirjassa mua aikanaan eniten kiehto se, että näissä on mukana todella paljon oikeita henkilöitä historiasta. Kuten sanottu, niin ensimmäisessä kirjassa Iida on Topeliuksen perheessä, seuraavassa eli Lapsenpiijassa hän menee Sibeliuksille, mikä oli aivan ihanaa, koska olen Hämeenlinnassa syntynyt, eli Sibelius on ihan sydämen asia. Ja emännöitsijässä eli sarjan kolmannessa osassa hän päätyy sitten Albert Edefeltin emännöitsijäksi. Mutta mitä pidemmälle tämä kirjasarja eteni, niin sitä vähemmän mua oikeastaan enää kiinnosti, että ketkä ihmiset on todellisia, koska mä olin niin ihastunut tähän Iidan henkilöön. Koska mä olin seurannut hänen kasvua sieltä ihan lapsuudesta asti, mä olin jakanut hänen huolensa ja ilonsa, niin musta alkoi tuntua, että mä luen mun isoäidin kertomusta. Mä halusin tietää, että mitä sitten tapahtuu. Ja sitten noissa kirja kirjasarjan myöhemmissä osissa mä tosiaan tiedän, että sielläkin on oikeita ihmisiä, mutta enemmän mua kiinnostaa Iidan ja hänen perheensä vaiheet. Sarjan neljännessä osassa, eli Ruokarouvassa, Iida on päässyt tällaisesta palkollisen asemasta parempiin oloihin, koska hänestä tulee tällainen ruokarouva. Hän perustaa täyshoitolan kartanoon, jonka hän ihan itse sitten omistaa tai huvillaan ehkä on kartanoon vähän liioittelua. Iidalla on myös tytär Kirsti, joka on tässä kirjassa vielä pieni tyttö ja sivuroolissa Tämä on myös viimeinen kirja, jossa Iida on kertoja-hahmo, koska seuraavassa kirjassa siirrytään sitten taas Kirstin näkökulmaan. Jos mietitään sitten näitä kolmen seuraavan kirjan nimiä, niin on kiinnostavaa, nämä on siis tosiaan Ruokaravan tytär, Taiteilijan vaimo ja Sotaleski, niin näissä ei enää kuvata Kirstin ammattia, vaan näissä on mukana tällaisia tavallaan sosiaalisen elämään, ihmissuhteisiin liittyviä titteleitä. On tytär vaimo, leski. Eli vaikka Kirsti tekee uraa ompelijana niin, ja muotisuunnittelija, piirtäjä, mitä kaikkea mahdollista, niin hänestä nostetaan sitten taas tämä henkilökohtainen puoli esiin. Mä en tiedä, onko tämä tarkoituksella tehty, mutta se on mun tosi kiinnostavaa. Tosi kiinnostavaa myös se, että Enni Mustonen kertoi haastattelussa, että tämän viimeisen osan nimi tälle sarjalle, oliko se tyyliin tekijä vai toimija, että ollaanko siinä menossa sit kohti sitä neutraalimpaa nimitystä, en tiedä. Mutta näissä tosiaan on Kirsti päähenkilönä. Hän seikkailee Pariisissa ja Karjalassa ja tietenkin Helsingissä. Ja alkaa itsenäistyä tietenkin sitten Iidasta ja perustaa omaa perhettä ja niin edelleen. Kaikista vähiten ehkä tässä sarjassa mä tykkään tästä Ruokarovan tytärkirjasta. Sekin on hyvä, älkää sitä pelätkö. Mutta musta tuntuu, että siinä on vähän kaksi eri osaa. Siinä alkuosassa tavallaan ollaan Suomessa ja toisessa osassa lähdetään Pariisiin. Mun mielestä ne olisi pitänyt olla erilliset kirjat. Toki mä ymmärrän, että sitä ei olisi voitu halkaista kahtia, mutta se jotenkin vaivas mua. Kaiken kaikkiaan, jos tykkäät juonivetoisesta ja jotenkin henkilövetoisesta kirjallisuudesta ja etenkin historiallisista tarinoista, niin syrjästä katsojan tarinat voisi olla sulle just mahtava kirjasarja. Mä tiedän, että kaikki ei ole siitä tykännyt. Mä oon kuullut kritiikkiä myös Mustosen sen kirjoitustapaa kohtaan ja juonikuvioita kohtaan ja niin edelleen. Mut mä oon valtavasti nauttinut tästä sarjasta. Mä oon lukenut ne kaikki osat ja mä itse asiassa kuuntelin ton koko sarjan äänikirjana uudestaan tän kevään aikana, koska ne on vaan niin hyviä. Joten jos et oo vielä tutustunut, niin suosittelen ehdottomasti tutustumaan niihin. Ja nyt olemme menossa kohti spoilereita. Joten jos et halua spoilaantua, ota nyt ne ratkaisevat askeleet kohti tietokonetta, puhelinta tai mistä ikinä tätä katsotkin tai kuuntelet ja paina pause. Jos et halua spoilereita, nyt on viimeiset hetket välttyä niiltä. Sormet korviin, tai ehkä mieluummin kannattaa stopata tämä video. Nyt. Ootko valmis? Vielä lähtii, lähtii. No, jos et nyt, niin oma vika. Siis ärsyttääkö ketään muuta se, että Enni Mustonen tekee ensiksi Eliaksesta ja sitten Iivosta päät, ennen kuin se tappaa ne? Siis mua ärsyttää se aivan suunnattomasti. Mietti, että Elias oli kuitenkin Iidan iso rakkaus, vaikka näissä myöhemmissä kirjoissa hän on vain se, että ei, Albert Edefeld oli suuri rakkauteni. Mun mielestä oli vähän sellainen naivi ihastuminen ennemminkin, oli se ehkä rakkautta, mutta mun mielestä se ei ollut niin syvää rakkautta kuin mitä hänellä oli Eliasta kohti. Ja sitten just jossain kohtaa Enni Mustanen vaan päättää, että Elias alkaa nyt ajaa pimeintä viinaa taksillaan, ottaa hirveitä lainoja, että saa aina vaan parempia autoja. Sitten se on koko ajan vaan ajamassa ja kaikkia vituttaa. Ja sitten kun se kuolee jossain ratsiassa, niin sitten Iida vaan silleen, rakkautteni niin kuoli jo ja sitten, en sure häntä. Tyyppisesti. Mitä helvettiä? Ja sitten kun se tekee sen uudestaan Iivon kanssa, ja se muorassaa paljon enemmän, koska Kirsti ja Iivo on ihana pariskunta. Niiden se rakkaustarina ja miten ne tapas uudestaan siellä Pariisissa ja kuinka he menivät kihloihin ja... Siis se on ihana, se heidän rakkaustarina, se yhteinen luottamus. Sitten... No, siihen suhteeseen alettiin myös rakentaa sitten sitä karikkoa. Iivolle tuli mielenterveysongelmia, jotka kerrotaan silleen vähän hämärästi jotenkin sivulauseissa. Ne on tavallaan ohitettu kokonaan, ne tapahtuu jossain kirjojen välissä ja sitten niihin vaan viitataan, että se kerta kun Iivo lähti kävelemään sinne järvelle ja sitten oli paleltua sinne hengiltä, niin se oli itsemurhayritys. Silleen, että miten sä yhtäkkiä vaan niin kuin ripottelet tällaisia asioita sinne, että heillä olikin sit isoja ongelmia siinä heidän suhteessaan ja Iivolla tietenkin niin kuin muutenkin elämässään. Ja sitten Imbu vaan jää sinne Karjalaan ja sitten se vaan kiksauttelee jotain sen sukulaist... Okei, okay, sukulaistyttö, mutta jotain, joka asuu hänen sukulaistensa luona. Ja sitten se tyttö tulee raskaaksi ja sitten se saa sen lapsen ja sitten se lapsi vaan tungetaan Kirstille. Ja no Kirstihän suree Iivoa kyllä pidempään kuin sitten taas Iida Eliasta. Mutta sitten se on vaan silleen, että oh sattuu, mulla on nyt tää poika, mä huolehdin siitä. Se näyttää vähän Iivolta. Minkä takia Minkä takia? Mä kyllä ymmärrän, että se ei ole ehkä kaikista hedelmällisintä kirjalle, jos päähenkilö on niin kuin kirjatolkulla vaan aivan musertunut puolisonsa kuolemasta. Mutta onko pakko toistaa tuollainen samanlainen juomnikuvio kahde, kahteen kertaan samassa sarjassa? Että ensin on ihana kaunis rakkaustarina, sen jälkeen tehdään siitä miestä mulkku, sitten tapetaan se ja sitten se nainen voi jatkaa eteenpäin. En ymmärrä. En ymmärrä. Mua myös kiinnostaisi ihan hirveästi tietää, että missä vaiheessa me siirretään katse Vienaan, eli Kirstin tyttäreen. Et jos ajatellaan, että tämä menisi samaa kaavaa kuin toi tavallaan vaihdos tuosta Iidasta Kirstiin, niin jo seuraava kirja olisi mun laskujen mukaan Vienan kirja. Et tässä välissä olisi useampi vuosi niin, että Viena kasvaisi teini ja sitten päästäisiin tavallaan hänen niihin näkemyksiinsä ja elämäänsä kiinni. Mä veikkaan, että se saattaa olla jo seuraavassa kirjassa. Tai ihan viimeistään siitä seuraavassa. Kiinnostavaa on myös se, että jääkö Viena viimeiseksi päähenkilöksi, vai esitelläänkö meille vielä Vienan oletettavasti tytär. Kyllä varmasti esitellään hänen lapsensa, mä veikkaan, että se on pakko olla tyttö. Mutta että päästäänkö me vielä hänen näkökulmaansa näkemään, se mua kiinnostaa. Ai että, mä en jaksa odottaa ensi kevääseen, että tulee uusi kirja. Mä rakastan tätä vaikka mua ärsyttääkin tämä toistuva juonenkäänne. Toivottavasti ne ei tapa nyt sitten Vienankin miestä. Sitä mä en kestä, koska Vienan aikana ei ole kyllä sit mitään sotia, mihin se voisi mennä tapattaa itsensä. Joten Enni mustonen. nyt skarppaa, ei saa tappaa Vienan miestä. Ootko sä lukenut Enni Mustosen syrjästä katsojan tarinoita? No tietenkin, jos tänne asti katoit, niin luultavasti olet lukenut, tai sitten sua ei pätkään vertaa kiinnosta. Milloin mä kiinnostaisin tietää, että minkä takia sä katsoit tänne asti. Mutta kommentoi tänne alas, että ärryttikö suokin tämä juonikuvio, tämä miesten tappaminen? Oliko se huomannut sen? Etkö? Enkä mä ainoa, joka tämän takia on ihan hermona. Voit muutenkin kommentoida sarjaa tonne alas, laittaa kysymyksiä aiheeseen liittyen. Mä vastailen ja keskustelen aiheesta erittäin mielelläni, koska mun lähipiirissä ei tällä hetkellä ole ihmistä, joka olisi lukenut tätä sarjaa, ja mä halusin kauheasti päästä puhumaan siitä. Ihan niinku livenä, mutta kyllä nyt käy tällainen niinku kommenteissakin. Kiitos kun katsoit videon. Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!